Ripataan! Juhuu! Sinä voisit olla Steve ja minä Max. Kokeile. En. Ihan vaan kokeile. Ilmiselvä tekoparta. Minä niin rakastan teatteria enemmän kuin mitään muuta koko maailmassa. Roska. Se on moraalitonta. Eikä ole. No joo, Stefa! Te olette siis Maxin ja Stefani. Anteeksi, että olet myöhässä. Minä teen myös kauneusleikkauksia. Voi, kun ei minun kauneudestani ole oikein varaa leikata. Kaikki vaatteet pois. Pirskotan vettä päälleni ja makaan sängyllä levällään kuin lentokone. Voi, kuinka kauan.